Morjesta. Mun nimi on Alvar Malberg ja tällä videolla tehdään katsaus kryptomaailmaa ja siihen erityisesti, että mitä kryptomaailmassa on tapahtunut vuonna 2020. Mä oon itse seurannut ja tutkinut tätä maailmaa tässä menneinä vuosina aika intensiivisestikin ja sitä kautta niin tuli jonkinlaista ymmärrystä ja osaamista. Ja ajattelin, että sen voisi laittaa tällaiseen pakettiin. Ja sitten ajattelin samalla, että voisi vähän testata tätä OBS:n softaa, joten tässä onnistuu kaksi asiaa samalla kertaa. Jos et tiedä, mitä tarkoittaa lohkoketjut tai kryptot on jotenkin niin kuin tosi epäselkeä määritelmä, niin sitten kannattaa ehkä jostakin hankkia vähän niin pohjatietoa niin kuin mennään tähän. Sitten voi saada vähän enemmän irti. Mutta jos tiedät, mikä on Ethereum ja mikä on Bitcoin ja mikä on niiden ero ja miksi toisen järjestelmän päälle rakennetaan paljon asioita ja miksi vaikka esimerkiksi Bitcoin on hyvä ehkä just sellaisena kuin se on. Jos ne tiedät, niin sitten tämä voi avata aika hyvin sen, mitä tänä vuonna on tapahtunut. Jos haluaa kelata nopeasti läpi tämän, niin tuosta löytyy timestampit tuosta alusta. Yes. Eli tämän vuoden isot teemat kryptomaailmassa. Kryptomaailma nyt merkkaa mulle, että tarkoittaa tällaista niin kuin, ehkä lohkoketjuihin on hyvä vetää se raja. Lohkoketjuista syntynyt infrastruktuuri ja uudenlaiset järjestelmät ja niiden oheen syntyvät järjestelmät ja kaikki, mitä siellä maailmassa tapahtuu. Se on mulle kryptomaailma. Mutta vuoden 2020 isoimmat teemat. No, Bitcoin ja Ethereum edelleen, eli kaksi suurinta lohkoketjua, valtavia niin kuin isoja hajautettuja järjestelmiä, jotka on niin kuin vaan pysynyt aika hyvässä niin kuin muotissa tässä niin kuin vuosien saatossa ja on tavallaan keränneet aikamoiset niin kuin yhteisöt ihmisiä taakse. Niiden kummankin niin kuin evoluutio tänä vuonna ja mitä siinä on tapahtunut, käydään ne läpi. Sitten decentralized finance, eli tällaiset niin kuin hajautetut finanssipalvelut. Pääasiassa Ethereumin päälle tai rinnalle, ihan miten niin kuin itse haluaa sen katsoa, niin rakentuneet palvelut, yritykset, protokollat. Katsotaan niitä tarkemmin. Ja sitten viimeisenä NFT eli non-fungible token viittaa ja tällaiseen. No itse asiassa NFT tarkoittaa non-fungible suomennetaan, tai se voisi suomentaa ei korvattava. Ja se viittaa siihen, että tällaisella NFT-tokenilla voidaan osoittaa jonkin asian omistajuutta. Eli koska se tokeni, se on niin kuin, ikään kuin tunniste, se on yksilöitävä tunniste johonkin tiettyyn asiaan, mihin se liitetään. Ja siellä on makeita juttuja kanssa tapahtunut. Ennen kuin hypätään noihin, niin mitä Suomessa tapahtuu tällä saralla? Suomessa meillä on muutamia yrityksiä, jotka työskentelee niin kuin kryptomaailman ytimessä, ei hirveästi. Meillä on yksilöitä, jotka tietenkin niin kuin näyttäytyy jossain määrin tässä maailmassa. Esimerkiksi AV:lla on niin kuin tavallaan suomalaisia juuria, mutta niin kuin mitään isompaa ekosysteemiä tai muuta ei ole Suomeen syntynyt tässä maailmassa, jos vaikka katsoo jotain vaikka, ja eikä ehkä valtionkaan takaa, niin kuin, mutta tämä on kompleksi niin kuin maailma, että mä ymmärrän, että sitä ei otettu sellaiseksi niin kuin vetonaulaksi samalla tavalla kuin esimerkiksi vaikka tekoälyllä. Tutkimusta Suomessa on tehty, ja jos katsoo niin vaikka valtioneuvoston julkaisuja, niin ne on kyllä niin kuin, ne on hyvää kamaa. Ja
mm, jos niin kuin niitä lukee, niin saa kyllä hyvää käsitystä ja dataa tästä maailmasta. Mitähän muuta? No siis pikkuhiljaa mun mielestä ehkä aletaan olla siinä niin kuin pisteessä, että tämä niin kuin, tähän niin kuin maailmaan ikään kuin helppo tulla ulkopuolelta ymmärtämättä ihan kaikkea. Toistaiseksi sellainen niin kuin knowledge barrier on ollut aika korkea. Ja mitä Suomessa? Niin on itse asiassa sanottava vielä, että julkisen puolen tekijöitä on paljon, jotka on niin kuin kiinnostunut lohkoketjuista ja niin kuin tavallaan uusista teknologioista tapana niin kuin tuottaa jotenkin uutta arvoa. Mielestäni se on tosi tärkeää, että meidän niin kuin julkisen puolen palveluita pyritään kehittämään tehokkaammaksi tai jotenkin ne paremmaksi jne. Mutta siellä maailmassa tällainen niin kuin avoin lohkoketju homma nähdään liian riskinä, mikä on todellakin ihan ymmärrettävää. Sitä kautta niin kuin sen puolen kaikki rakennelmat ja pokit ja viritykset, niin ne on pääasiassa tehty niin kuin luvanvaraisilla lohkoketjuilla, missä on sitten taas niin kuin ikään kuin erilainen toimintalogiikka jossain määrin ainakin. Mutta joka tapauksessa siis Suomea saisi syntyä vähän enemmän ekosysteemiä. Mä uskon, että se tästä niin kuin alkaakin rakentumaan. Mutta hypätään Bitcoiniin. Bitcoin vuonna 2020. No arvo nousi jälleen kerran. Mä en nyt sinänsä haluaisi vaan siitä arvosta puhua. Se on jopa vähän väsynyt, että Bitcoin niin kun ympärillä aina puhutaan siitä, että minkä hintainen tai arvoinen se on. Mutta tietenkin se nyt liittyy siihen vahvasti. Bitcoinin tämän vuoden niin iso asia oli tällaisten, tai Bitcoinin tarina ikään kuin kehittyi niin, että toistaiseksi mun mielestä se oli niin kuin ihmiset uskoivat Bitcoiniin. Nyt pikkuhiljaa ikään kuin instituutiot, vaikka nekin nyt rakentuvat ihmisistä, niin ne alkoivat uskoa myös Bitcoiniin. Ja sitä kautta se ikään kuin tällainen niin kuin valtavirtaistuminen etenee. Ja no ei tietenkään kaikki ei vielä usko. Enkä tiedä uskoakaan lopulta, mutta enemmänhän lopulta merkitystä niille, jotka uskovat, ja niitä on iso määrä. Mulle niin kuin henkilökohtaisesti ja mun mielestä niin kuin sellainen yleisesti jaettukin konsensus Bitcoinista, mitä se tällä hetkellä on, niin se on ehkä lähimpänä tällaista niin kuin digitaalista kultaa. Siitä tuskin tulee mikään sellainen globaali maksujärjestelmä, jota minä tai sinä käytettäisiin joka päivä. Mä en taho uskoa siihen. Mitä muuta? No, Bitcoin toimii. Ja se on niin kuin vuonna 2020 vielä niin kuin uskomatonta. En tiedä, onko se uskomatonta, mutta joka tapauksessa se on niin kuin stressitestattu. Siellä on lukuisia forkkeja tehty siinä. Niin kuin asiat on tapahtunut. Mutta joka tapauksessa niin järjestelmä toimii ja puksuttaa. Se on joku tällainen niin kuin ilmiö, joka elää keskuudessamme. Mutta joka tapauksessa Bitcoin oli hyvä vuosi. Mun mielestä kaikin puolin. Ethereum. Mitä tapahtuu Ethereumissa tai Ethereumin ympärillä vuonna 2020? No. Ethereum on niin kuin valtava järjestelmä, lohkoketjuna iso järjestelmä, ja sillä niin kuin lohkoketjulla on tiettyjä haasteita, ne on niin kuin hitaita ja kalliita järjestelmiä ikään kuin käyttää. Toki ne on sitten myös niin kuin, ihmisten yhdessä ylläpitämiä järjestelmiä, mikä tekee niistä erittäin mielenkiintoisia. Ja ne on niin kuin, puhutaan, että ne on hajautettuja, ja sitten sitä hajautettavuuden kautta pystytään ikään kuin luomaan tietynlaista turvallisuutta. Se on todella mielenkiintoista. No,
Ethereum pystyy sitä turvallisuutta luomaan, ja ensinnäkin siksi todennäköisesti mä näen, että nämä aikaisemmin mainitsimme DeFi-palvelut, ne rakentuu pääasiassa Ethereumin päälle. Toinen tietenkin, että Ethereum on ohjelmoitava, siihen on helppo rakentaa päälle, toisin kuin vaikka just Bitcoiniin. Mutta ehkä tämä DeFiikin vielä niin kuin suurempi asia oli se, että niin kuin Bitcoin-järjestelmää saatiin kehitettyä eteenpäin. Eli sitä tuskin koskaan tulee niin kuin mitään niin kuin supertehokasta ja halpaa järjestelmää, mutta meillä on niin kuin monessa niin kuin suunnassa mahdollisuuksia kehittää sitä järjestelmää niin, että siitä voidaan tehdä pikkasen nopeampi ja pikkasen halvempi aina. En tiedä, voiko tulla seinä jossain vastaan, mutta niin tällaisia mahdollisuuksia on olemassa. Ethereumin sisällä tapahtui suuria niin kuin notkahduksiin eteenpäin näissä prokiksissa, mitä oli liittyi niin kuin näihin parannuksiin. Ja, nyt näyttää siltä ihan oikeasti, että Ethereum siirtyy Proof of Work niin kuin konsensusmekanismista Proof of Stakeen. Ja se on, niin kuin, se on valtava puristus. Siinä on, niin kuin, siellä on nörtit istunut pöydässä ja ratkonut oikeasti ongelmia. Ja tämä on niin kuin hieno testi myös sitten todellisuudessa, että saadaanko tällainen toimia. Ja mä veikkaan, että kyllä ihan oikeasti saadaan toimia. Mä uskon, että Ethereumin Proof of Stake tulee skulaamaan. Sen lisäksi tässä puhuttiin tällaista niin kuin Ethereum 2.0-versiosta. Sen lisäksi siinä oli muita toimintoja, joilla niin kuin yritetään tehostaa koko Ethereum-lohkoketjua. Että tavallaan on tulossa tapoja, joilla se saadaan myös tehokkaammaksi. Mitähän muuta? Ethereumissa, puhutaan nyt siitä arvostakin hetki. Mä jotenkin uskoin tämän vuoden aikana, että Ethereumin arvo ikään kuin ottaisi jotain isompiakin hyppyjä, koska just ne kaikki DeFi-palvelut rakentuu sinne, kaikki nuo teknologiset kehitysaskeleet, jotka on niin positiivisia, mutta ehkä se nousu olisi lopulta niin aika tasasta. Jos Bitcoinin tarinassa instituutiot hyväksy Bitcoinin, niin tavallaan samanlaista tunnistumista Ethereumille ei ole vielä tullut. Se noista arvoista. Sitten DeFi, eli hajautetut finanssipalvelut. Koska Ethereum on niin kuin ohjelmoitava, niin siihen voi päälle rakentaa aika paljon niin kuin erilaisia juttuja. Ja koska se niin kuin tarjoaa tällaista korkean tason luotettavuutta, niin jotenkin tuntuu luonnolliselta, että sitten niin kuin, sellaisen alustan voi katsoa soveltuvaksi niin kuin sellaisille sovelluksille ja yrityksille, jotka niin kuin arvostaa tällaista luotettavuutta ominaisuutena. Ja sitä mieltä tällaiset niin kuin finanssipalvelut, missä puhutaan niin kuin rahasta ja riskistä, niin niiden toteuttaminen on itse asiassa aika niin kuin luontaista tällaisen Ethereum-tapaisen järjestelmän päällä. Ehkä se, mikä oli niin kuin yllättävintä, oli tällainen niin kuin todella valtava kasvu. Ja se, niin kuin, se ikään kuin, mahdollistui tällaisen, tämä kuulostaa vähän niin kuin hullultakin, mutta kysyntäpuolen mittakaavan etujen avulla ja sitten niin erilaisilla tavoilla kannustaa niin kuin yksilöitä toimimaan, rahoittamaan mahdollistavaa palveluita. Ja se oli niin kuin mielenkiintoista, miten nämä niin kuin projektit sai niin kuin bootstrapattua rahaa ja tiettyjä niin kuin osapuolia mukaan tänne ja muuta. Ja tämä maailma on vasta niin kuin syntynyt. Tämä on vasta niin kuin alussa, vaikka hinnatkin kyllä potkii ja varmaan jossain vaiheessa voi ottaa takapakkiin, mutta tämä on alussa ja tulee vaan niin kuin rakentumaan. Tässä on muutamia tuollaisia
projekteja listattuna. Mitäs siitä voisi katsoa? Ne on niin tuttuja tällaisesta niin perinteisestä finanssimaailmasta, pankkien tarjoamista palveluista ja muuta. Käydään itse asiassa läpi tuossa 3 tuollaista tai pari esimerkkiä. Yksi esimerkki voisi olla tällaista niin kuin, DeFi-palvelusta, eli puhutaan myös tästä niin kuin, ihan kuin Lego-palikoista, koska nämä niin kuin, rakentuu toisiinsa kiinni ja hyödyntää toisiaan. Siksi on niin kuin, välillä vaikea niin kuin, ajatella, että onko se niin kuin, päällekkäin vai sivuttain vai miten ne oikein on. No, ikään kuin Lego-palikoita, vähän joka suunnassa. Mutta yksi on tällaista vakaavaluutat, eli käytännössä niin kuin, kryptovaluutta, jonka arvo on sidottu yleensä niin kuin dollariarvoon. Ja vaikka tuossa kuvassa näkyy esimerkiksi vuoden niin kuin DAIn arvo, vaikka se näyttää vähän sahalaidalta, niin se on oikeasti aika lähellä niin kuin $1. Ja miksi tämä on tärkeä juttu, niin näiden kryptovaluuttojen arvot on tähän mennessä niin kuin, se on kova volatiliteetti, eli ne on niin kuin vaihdellut suuntaan ja toiseen aika paljon. Ja sitten tavallaan on niin kuin vaikea tehdä minkäänlaista fiksua laskelmoitavaa bisnestä tai niin kuin betsejä tai muita, jos ne arvot heittelee tosi paljon. Siksi tällaisen niin kuin vakaan valuutan rooli tällaisen eri muiden palvelujen rakentuessa on ollut niin kuin aika iso. Ja tämä DAI on niin kuin vakaa valuuttapalvelu, minkä käyttäjät tai niin kuin kuka vaan, jolla on kryptovaluuttaa, voi mennä mahdollistamaan ja tallettaa rahaa tänne ja siitä saa sitten pientä niin kuin tuloa todennäköisesti. Ja sä mahdollistat sitten niin kuin DAI vakavaluuttapalvelun. Vakavaluuttoja ja stablecoineja on kyllä muitakin, mutta tämä on nyt ehkä jotenkin tavallaan niin kuin hajautettu versio ja pidetään niin kuin legittinä esimerkiksi Tether. En itse asiassa nyt kyllä hetkeä Tetheria katsonut. Se on toimintamekaniikalla taas erilainen, mutta siellä mun mielestä se on joskus ainakin jäi sellainen kuva, että se olisi vähän fraud. Voi olla, että hekin ovat parantaneet tapansa. Ja vakavaluuttoja on muitakin kehitteillä ja saa nähdä niin kuin, mihin suuntaan. Mä veikkaan, että tulee myös uusia vakavaluuttoja, jopa niin kuin uusilla tekniikoilla, mitä tällä hetkellä tehdään. Tämän lisäksi on ollut sitten hajautetut pörssit. Eli ennen jos olet halunnut ostaa kryptoja, ikään kuin sijoittaa niihin tai sitten niin tehdä treidausta, suomalaisille se on tarkoittanut todennäköisesti sitä, että sä oot mennyt CoinMotioniin, joka on suomalainen palvelu. Sitten sä oot siellä ostanut Bitcoinia tai Ethereumia. Sitten sillä välillä sä oot käynyt avaamassa Binancea tai Bitfinexia, Bitrexia, pörssitilin ja sitten sä oot lähettänyt ne sieltä CoinMotionista sinne pörssiin ja sitten sä oot voinut alkaa siellä tehdä kauppaa niillä. Nyt sitten tällainen hajautettu pörssi tarkoittaa sitä, että tämä on edelleenkin samanlainen tällä ihmisten yhdessä ylläpitämä palvelu internetmaailmassa. Eli nyt jos sä haluat sen hajautetun pörssin kautta tehdä treidausta, niin edelleen se joudut kyllä todennäköisesti ensimmäiset ne coinit, Bitcoinit tai Ethereumit ostaa sieltä CoinMotionista. Sen jälkeen sä avaat itsellesi tällaisen Ethereum-lompakon, ja se toimii ikään kuin sun niin kuin selaimen lisäosassa. Ja sitten sä lähetät sieltä CoinMotionista ne Ethereumit tonne noin, ja sä voit tehdä ihan normaalisti sitä vaihdantaa täällä hajautetun pörssin niin kuin yhteydessä. Todettakoon, että esimerkiksi hajautetussa pörssissä tehdyt vaihdot niin, maksaa tällä hetkellä enemmän kuin keskitetyssä pörssissä, mutta jotenkin se on ikään kuin, luontainen tapa tehdä sitä vaihdantaa. Mutta nämä on ennen kaikkea nämä niin kuin pörssit ilmiönä siitä, että mitä ne on. Ne on niin kuin jotain sellaisen protokollan yrityksen niin kuin tapasta kokonaisuutta. Ja niin kuin, ne on ollut niin kuin mielenkiintoinen ilmiö tässä ja ne tuottaa niin kuin niille ylläpitäville ihmisille rahaa ja muuta. Se on, niin kuin, tämä on mielenkiintoista.
Sitten on hajautettuja lainauspalveluita. Eli käytännössä siis sä voit ottaa näiden palveluiden kautta lainaksi jotain kryptovaluuttaa. Todettakoon, että ne lainat pitää pääasiassa ne on niin kuin ylikollateroituja. Eli sun pitää laittaa jotakin toista kryptovaluuttaa sit sinne niin kuin pantiksi. Mutta näille on kuitenkin niin kuin löytynyt käyttökohteita niin kuin vähän erityyppisille lainoille, mitä tuolta on saatavilla. Ja sitä kautta niin kuin näiden lainauspalveluiden käyttäjämäärät ja tavallaan ne rahamäärät, mitä ne varastoi, on kasvanut niin kuin ihan valtaviksi. Ja siellä puhutaan tästä niin kuin likviditeettipuuleista tai altaista, tavallaan niin kuin älysopimuksista, mihin ihmiset tallettaa rahaa. Ja sitten sit niitä tavallaan puuleja voidaan käyttää mahdollistamaan jotain toisia palveluita. Hajautetut lainauspalvelut niin on ollut niin kuin iso juttu tässä näin ja saa nähdä niin kuin jatkaa varmasti tavallaan porskutusta eteenpäin. Jos nyt niin kuin ainakin itselle että niin kuin mietityttää ja on mietityttänyt juuri se, että mitä nämä niin kuin on tällainen hajautettu lainauspalvelu tai hajautettu pörssi, kun se näyttäytyy niin kuin palveluna, mutta sitten se näyttäytyy myös niin kuin jollain tapaa myös vähän niin kuin yrityksenä ja näin, niin me voidaan ajatella sitä tällaisena monisuuntaisena alustana, eli niin kuin liiketoimintamallina, eli tapana kuvata sitä, miten niin kuin yritys tekee liiketoimintaansa. Ja monisuuntainen alusta liiketoimintamalli, se on niin kuin, ollut tässä niin kuin viimeaikaisen, ehkä viimeisen 10 vuoden aikana aika suosittukin niin kuin tutkimuskohde. Se on sen kautta selitetty paljon tällaisten nykyisten alustayritysten ikään kuin kasvua ja toimintalogiikkaa. Ja siinä mielessä nämä kryptopalvelut, mitä äskenkin niin kuin esiteltiin, niin ne noudattaa aika paljon samanlaisia niin kuin toimintalogiikoita kuin nämä niin kuin edelliset keskitetyt alustat. Ja yksi esimerkki on se, että mä asuin vähän aikaa sitten vielä Jyväskylässä, ja Jyväskylään tuli silloin tällainen alustayritys Foodora, eli nykyään ihan tunnettu kuin Foodora, kuljettaa ruokaa himaa sulle. Ja Foodora tuli Jyväskylään, niin ensimmäisen puolen vuoden aikana Foodorasta sai tilattua ilmaiseksi safkaa. Ja se niin kuin tuntui hassulta ja mietitytti silloin. Mutta kysymys oli ainoastaan siitä, että alustataloudessa ja alustajan monisuuntaisten liiketoimintamallien yhteydessä niin yritetään kannustaa eri osapuolia tulemaan tällaisen samanlaisen alustan ympärillä toimimaan ja ne saa siitä hyötyä. Mutta ennen kuin ne kummatkin tavallaan päätyy sinne, niin pitää tehdä toimia, jotta ne saadaan sinne. Ja alustat uskoo verkostovaikutuksia, jotka tarkoittaa niin kuin simppelisti sanottuna sitä, että jos toinen alustaosapuoli saadaan sinne, niin se vetää myös sitä toista puoleensa. Ja tässä tapauksessa tämä Foodora tuli Jyväskylään ja ne tekivät toimenpiteitä, eli antoivat ilmaisia kuljetuksia, jotta he saisivat tänne alustalle asiakkaita, eli kuten minä, joka tilasin sieltä. Ja sitä kautta, kun siellä on enemmän asiakkaita, niin siellä olisi myös töitä näille kuskeille. Ja sitä kautta voitaisiin myös ajatella, että sinne tulisi enemmän ravintoloita, koska siellä on niitä asiakkaita. Ja kuskejakin on kuskaamassa niitä. Eli tällainen logiikka toistuu monessa tällaisessa niin kuin monisuuntaisen alusta liiketoimintamallista. Parker Van Alstu ja Shodari on kirjoittanut hyvän niin kuin Platform Revolution-kirjan siitä, että tavallaan mikä tämä toimintalogiikka on ja mitkä on sellaisia niin kuin toimenpiteitä, mitä voi tehdä, jotta niin kuin,
jotta mahdollistaa sen alustan menestyksen ja kasvattamisen. Ja siinä mielessä nämä kryptopalvelut, niin ne noudattaa hyvin samanlaista logiikkaa, eli se alustan siellä on ikään kuin nyt niin kuin protokolla, eli joukko säännöksiä, ja tavallaan palvelulla on eri osapuolia. Että tällaisen niin kuin hajautettua pörssiä esimerkiksi, siellä on ostajat, siellä on myyjät, ja sitten siellä on likviditeetin tarjoajat. Ja ne yhdessä niin kuin mahdollistaa tämän palvelun, ja kaikki pitää saada sinne palvelulle. Ja nyt kun on ensimmäiseksi saatu likviditeetin tarjoajat, niin sitten on pikkuhiljaa tullut niin kuin ostajat ja myyjät, ja näkee sen fiksuna paikkana ja toimivana, ja ne niin kuin jatkaa sitä toimintaa siellä. Itse asiassa siinä liiketoimintamallissa on nykyään myös Unitokenin omistajat, joilla on mun mielestä merkitys siihen malliin, mutta sillä nyt ei ole niin merkitys tällä sekunnin. Mutta tämä on niin kuin monisuuntainen alusta viitekehys, eli noudattaa siis samanlaista toimintalogiikkaa liiketoimintamallin näkökulmasta kuin nämä edelliset alustat ja muut kaiken maailman Uberit, Airbnb:t jne. Toinen viitekehys on internet-natiivi yritys. Eli tähän mennessä, jos joku vaikka tekee tuollaisen, vaikka nyt rakentaa oman hajautetun pörssin, niin todennäköisesti se tapahtuu ikään kuin näin. Sulla on porukka tekijöitä, jotka on kiinnostuneet tässä maailmassa, teillä on yritys, ja te alatte tekee sitä projektia, ja te rakennatte sitä, ja esimerkiksi nyt niin kuin Uniswapissa tapahtui niin, että se oli niin kuin toimiva projekti, mutta ei siellä ollut mitään tokenia sisällä, että ei se tarvinnut mitään varsinaista omaa tokenia. No, sitten kuitenkin tavallaan se porukka, joka on tehnyt sen protokollan tai palvelun, niin olisi niidenkin hyvä tavallaan tienata siitä jotakin, ja mikä se tavallaan insentiivi on tehdä, jos sä et tienaa mitään. Niin nyt on nähty paljon ilmiönä tällaisia ikään kuin governance token malleja ja tapoja niin kuin toteuttaa. Eli nämä protokollan tavallaan kehittänyt tiimi jossain vaiheessa ne luovuttaa sen protokollan omistajuuden niille käyttäjille. Eli ne luo sille tällaisen governance token, jolla sitä niin kuin kehitystä ja kehityssuuntia hallinnoidaan. Ja sitten ne niin kuin antaa sen governance tokenin tavallaan jotenkin laskee ne tokenit ihmisille tai käyttäjille ja myöhemmin vielä niin kuin ikään kuin antaa niille vielä avaimet siitä järjestelmän tulevasta kehityksestä. Ja samalla todennäköisesti tekee myös itse niin kuin hyvin rahaa siinä tämä kehittäjätiimi. Ja tätä kautta, kun tämä prosessi on tapahtunut, niin se jää kuitenkin ikään kuin se niin kuin palvelu elämään jonkinlaisena, niin kuin, jonkinlaisena sellaisena niin kuin entiteettinä, yrityksenä, joka rakentuu erilaisten älysopimusten varaan ja siihen, että minkä verran sulla on näitä governance tokeneita, eli ikään kuin, sen firman osakkeita olemassa itselläsi. Ja se on niin kuin mielenkiintoista. Ja erityisesti ja sitten tämä, niin kuin, tämä ajaa myös sellaiseen niin kuin tilanteeseen, että me voidaan alkaa niin kuin ymmärtää näitä ilmiöitä, sitten me voidaan alkaa niin kuin vertailemaan niitä datan pohjalta YMS, eli kun meillä alkaa pikkuhiljaa niin olemaan jonkinlaisia sanoja ja selityksiä, että mitä nämä on, niin se on niin kuin hyvä juttu, ja sitä kautta tätä niin koko maailmaa voi tuoda enemmän valtavirtaa. Todettakoon vielä tuohon governance token malliin, siis käytännössä nämä on niin kuin tällaisia, ainakin näissä toistaiseksi tehtyissä pörsseissä ja lainauspalveluissa muissa, mitkä on toteuttanut governance token, ne on tällaisia niin kuin, plutokraattisia malleja, eli mitä enemmän sulla on niin kuin, mitä enemmän sulla on niitä tokeneita, niin sitä enemmän sulla on päätäntävaltaa. Ja tämä on niin kuin yksi tapa toteuttaa, ja se toimiikin varmaan tässä kapitalistisessa maailmassa erittäin hyvin. Mutta esimerkiksi mä tiedän, että sellainen kuin Robinhood Capital
joka on suomalainen, se on tällainen co-op, mikähän sen nimi nyt on sitten suomeksi. Osuuskunta, taitaa olla oikea sana, se on suomalainen osuuskunta, niin myös he on kehittämässä omaa governance token mallia, joka taas on niin kuin demokraattinen malli, missä jokaisella Robinhood Capitalin niin kuin siinä mukava osakkaita mukana olevilla ihmisillä on yksi token ja sitä myötä myös niin kuin yksi ääni vaikka äänestyksiin. Eli tällaista niin kuin token governance-mallia voidaan niin kuin harjoittaa eri tasoissa myös. No se lähti nyt vähän niin kuin kirjoittaa tosta, mutta mennään eteenpäin. Kolmas tämän vuoden sellainen iso teema on NFT-tokenit, eli kuten sanoin, niin non-fungible, ei korvattava tokeni. Ja non-fungible token, niin kuin koko ilmiö on, se ei ole uusi missään nimessä. Eli Ethereumin ympärillä on tehty tällaista, niin kuin, NFT-tokenit on ollut jo niin kuin ihan alusta asti Ethereumin yksilön niin kuin käyttökohde ja on ollut kaiken maailman CryptoKitties, keräilykortteja ja muita. Nyt ehkä jotenkin se niin kuin tarina tänä vuonna kehittyi erityisesti niin kuin tällaisessa luovan alan tekijöiden ympärillä siihen, että he niin kuin ymmärsivät mahdollisuuden siitä, että kun me voidaan luoda jostakin asiasta yksilöity todiste, niin me voidaan niin kuin todistaa, kuka sen omistaa. Ja sitten kun joku omistaa sen, niin se voi myös niin kuin myydä sen. Ja sitten se, joka on ostanut sen, niin se voi jälleen myydä se, jos se haluaa, jos löytyy joku ostaja taas. Eli syntyy niin kuin taas myös tällaiset niin kuin jälleenmyyntimarkkinat. Ja tämä on ollut, niin kuin, että NFT-tokeneilla digitaalisten asioiden omistajuuden osoittaminen, sen niin kuin kehittyminen ja valtavirtaistuminen. Tämä vaatii myös tietynlaista niin kuin ehkä pientä ajatusmallin muutosta tai sitten ymmärrystä vaan siitä, että me voidaan luoda lohkoketjulla niin kuin luotettavuutta. Ja nämä on ollut mielenkiintoisia, niin kuin spektri on tosi laaja, mitä tällaisella NFT-tokenilla voidaan niin kuin osoittaa ja mikä me tullaan, niin kuin tullaan niin kuin ikään kuin näkemään hyväksytyksi siitä, että mikä voidaan osoittaa. Mulla on tuossa esimerkkinä esimerkiksi just tämä, mistä tässä sanoakin, NFT-tokenit ja taide. Tarkoitti siis sitä, että syntyi tällaisia Ethereumin päälle rakennettuja alustoja, joihin sitten osa oli kuratoitu ja osa ei, niin artistit pystyivät droppaamaan omia teoksiaan. Luotiin niistä yksilöity tunniste siitä, se meni se artistin ikään kuin sinne lompakkoon. Ja sitten näiden alustojen sisällä niin ihmiset pystyivät tarjoamaan sitten digitaalisen asian niin kuin omistajuuteen osoittavasta tokenista. Ja jos se artisti hyväksyi sen, niin sitten se pystyi niin kuin myymään sen sille henkilölle. Ja se siirtyi sitten se tokenin omistus sille, joka oli ostanut sen. Ja sitten tavallaan tarina jatkui siitä. Joku voi ostaa edelleen. Jne. Ja tämä on niinku taiteen saralla, tämä on tietenkin niinku kiinnostanut taiteen tekijöitä myös niinku sijoittajia siinä mielessä, että jos ajatellaan, että kokonaan tällainen uusi taiteen ala aukeaa, niin paljon ollut sijoittajia myös alkuvaiheessa mukana. Mutta tämä on hieno juttu mun mielestä niinku luovan alan tekijöille, sisällön tuottajille. On mahdollisuus monetisoida sitä niinku omaa tuotosta myös uusilla tavoilla. Ja entistä niinku lähemmin päästään tukemaan yksittäistä artistia. No, miltä näyttää tuleva vuosi? No, kaikki nämä kolme edellä mainittu, eli Bitcoin ja Ethereumin kehitys jatkuu. Varmasti Ethereumin seurataan niinku silmätarkkana siitä, että miten nämä tekniset uudistukset menee läpi ja miten ne niinku
kun testataan, niin mitä tapahtuu. Bitcoinissa en usko, että tulee mitään maata mullistavia teknisiä muutoksia ainakaan, mutta tarina saattaa kehittyä siinä. Ja, DeFi on vasta alussa, eli mä niin katsoisin DeFiä tällaisen 10 vuoden putkella melkein. Jos sä oot niin perinteisessä rahoitusmaailmassa ja sua kiinnostaa niin kuin, tai niin kuin ja sä koet, että sulla on siellä, tai enemmänkin, että koet, että sulla on siellä kompetenssia, niin mä suosittelen tavallaan niin kuin alkaa ottaa sellaista kuvaa ja näkemystä tästä maailmasta ja sitten tuoda ehkä niitä omia osaamisia tänne, jolloin on niin kuin mahdollisuus rakentaa niin kuin tosi makeitakin uusia palveluita ja uudenlaisen infran päälle ja tehdä rahaa siinä samalla mahdollisesti. Mut sanotakoon vielä DeFistä sen verran, että myös niin mä oon tässä aika paljon siitä, niin kertonut mielenkiinnolla näin, että siellä on myös iso riski, tavallaan sinne ei pidä lähteä leikkimään, pyörimään, jos ei tiedä mitä tekee. Ja kaasumaksutkin aika korkeat, että on, niin kuin, sun pitää stackia olla. Ja siellä on paljon tällaisia, niin kuin, moni niin kuin näistä peleistä, rahapeleistä, mitä ikään kuin pelataan, niin näyttäytyy vähän sellaisena, että voi olla, että siinä ei ole niin kuin yksi voittaja, jolla tavallaan sitten on suuri mahdollisuus, että joku huijaa tai että häviää rahat. Eli siellä kannattaa olla niin kuin varovainen jossain määrin. NFT-tokenit jatkaa edelleen varmasti niin kuin valtavirtaistumistaan. Katsotaan kaikki NFT-tokenin niin kuin uudet käyttötapaukset, muut kiinnostaa valtavasti. Se on mielenkiintoinen sektori. Sitten Web 3.0, ylipäänsä siis tämä niin kuin koko hajautettu infrastruktuuri, sen niin kuin, rakentuminen, sinne liittyy niin kuin, myös tässä, niin kuin, uusia tapoja rakentaa esimerkiksi alustoja, jossa ihmiset todennäköisesti niin kuin, varsinkin käyttäjät, kuluttajat omistaa sitä alustaa, vaikuttaa enemmän sen niin kuin, kehityskulkuun, jne. Kaikki tämän tyyppisten palveluiden niin kuin rakentuminen on mielenkiintoista. Layer 1, eli siis nämä ensimmäisen tason lohkoketjut, mistä puhuu vaikka Bitcoin, Ethereum, mutta siellä on myös niin kuin sit tulossa ja ihan niin kuin jo pystyssäkin muita ykköstason lohkoketjuja, ja on mielenkiintoista nähdä tavallaan, tekeekö ne jotain sellaisia teknisiä ratkaisuja, millä ne löytää joku oman nicheen, eli ne tarjoavat jotain tehokkuutta pikkasen paremmin tai jotain niin kuin, muuta tiettyä yksittäistä kohtaa, joka niin kuin mahdollistaa niille, että siihen päälle syntyy sitten taas uudenlaisia palveluita. Että ne on niin kuin mielenkiintoista nähdä, vaikka just, minkälainen Polkadotin ensi vuosi. Sääntelystä. No, se on ehkä se iso riski, mitä mä näen, että miten koko tämä maailma voi kuolla, jos se niin kuin ylisäädellään. Sitten taas, en mä tiedä, miten sä voit oikein säädellä tätä maailmaa. Niin. Kyllä voit kurittaa jotain noita pörssejä ja muita, niin kuin niitä solmuja, mistä rahaa ottaa ulos tai muuta. Mutta sitten jos sitä ei enää tarvitse ottaa ulos, niin sitten se niin kuin menee aika vaikeaksi se sääntely. Mutta joo, se on kuitenkin niin kuin mielenkiintoinen ilmiö. Tässä oli koko tämä esitelmä. Ja mitähän lisättävää? Lisättävää ehkä sen verran, että niinku, mä toivoisin, että Suomessa saataisiin lisää liikehdintää tälle saralle. Jos sä oot niinku nuori kauppatieteen opiskelija, niin kyllä sun niinku pitää tietää, niinku, mitä on noin niinku kannustinmekanismit ja miten niitä hyödynnetään. Jos sä oot niinku tietotekniikan opiskelija, sulla on koodaustaustaa, niin vaikka Ethereum nyt on sinänsä vähän kökköpaikka kehittää
niin sun kannattaa kuitenkin tavallaan niin kun syventyä siihen ja ymmärtää, treenata Solidity. Siitä on paljon apua. Ylipäänsä, jos sä niinku haluat, tästä on vähän niinku myös ollut tavallaan myös kritiikki, että näiden järjestelmien avulla ehkä voidaan niinku kehittää just uusia hallinnointitapoja tai jopa niinku uusia ikään kuin pienoisekonomioita ja muuta. Ja tällä hetkellä niinku rahakin ohjaa tätä maailmaa aika vahvasti. Et tavallaan mä näen, että siellä on myös sellaiselle niin kuin sellaisten järjestelmien innovointi, jotka voi niin kuin edesauttaa ihmisen toimintaa ja muuta, jotka ei niin sidoksissa rahaan, niin sellaisiakin mahdollisuuksia kyllä löytyy. Joka tapauksessa kiitos tästä. Jos jotain kysymyksiä haluaa laittaa tästä maailmasta tai muuta, niin mut löytää Twitteristä nimimerkillä Alvar Malberg. Jees, kiitoksia.